Ja esityslistalla ei ole muita asioita, mutta on pyydetty kaksi työjärjestyksen mukaista aloitepuheenvuoroa ja Tiina Grönit, ole hyvä. Valtuustoaloitteen uusiminen 29.9.2014. Perussuomalaisten ryhmä on jättänyt valtuustoaloitteen 14.11.2011 koskien kyläneuvostoa. Kyläneuvoston perustamisen tarkoituksena on edistää kaupungin ja sen kylien välistä yhteydenpitoa. Aloitetta ei kuitenkaan ole koskaan käsitelty, eikä kaupunginhallitus ole sitä luetteloinut valtuuston työjärjestyksen 2 luvun pykälän 5 mukaisesti, joten uudistamme sen lukemalla alkuperäisen valtuustoaloitteen. Alkuperäisessä valtuustoaloitteessa esitetään kyläneuvostojen perustamista 1.1.2012 ja myöntämistä talousarviossa riittävä määräraha neuvoston toimintaan. Tältä osin uudistamme aloitetta esittämällä kyläneuvostojen perustamista välittömästi ja riittävän määrärahan myöntämistä talousarviossa 2015. Tiina Grönlund ja 3 muuta valtuutettua. Valtuustoaloite 14.11.2011. Useassa kunnassa on kaupungin toimesta perustettu kyläneuvosto, jonka tarkoituksena on edistää kaupungin ja sen kylien välistä yhteydenpitoa. Kyläneuvostot voivat tehdä myös aloitteita kaupungin hallitukselle tai muille kaupungin toimielimille kyliä koskevissa asioissa. Tällä tavoin he voivat tuoda esille kyliensä kehittämiseen suunniteltuja projekteja ja selvittää kylätoiminnan edistämiseen tarvittavien avustuksen saamista. Perustettavan kyläneuvoston ensisijainen tehtävä olisikin kylien edustajistojen selvittäminen ja koolle kutsuminen alueen kylistä. Edustajat voivat olla kyläyhdistyksen, kylätoimikunnan tai muun kylän toimintaa käytännössä kylässä toteuttavan järjestäytyneen yhdistyksen nimeämiä edustajia. Neuvoston edustajiksi Varkaudesta tulisi alueella toimivien kylätoimitsijoiden valitsemina mahdollisesti 4-6 jäsentä sekä Varkauden kaupungilta 1 edustaja tai viranhaltija. Perussuomalaisten valtuustoryhmä esittää, että Varkauden kaupunginhallituksen alaisuuteen perustettaisiin kyläneuvosto 1.1.2012 alusta ja että neuvoston toimintaan myönnettäisiin riittävä määräraha 2012 talousarviossa. Määrärahan tarkoituksena olisi lähinnä avustaa kyläneuvoston jäseniä esimerkiksi kokous- ja matkakustannuksissa. Varkauden alueen kylien asukkaita tulee kuulla tasapuolisesti ja heille antaa heille mahdollisuus parempaan yhteydenpitoon kaupungin kanssa. Kyläläiset ovat asiantuntijoita oman alueensa suhteen ja pystyvät parhaiten arvioimaan sellaiset kehittämismahdollisuudet, joilla pidämme kylämme edelleen elinvoimaisina. Kaupungin vetovoimaa lisäävät sen kylät, jotka voivat hyvin. Pekka Keto ja 4 muuta allekirjoittanutta. Kiitoksia. Ja toinen valtuustoaloite, Pasi Paananen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, valtuustoaloite. Varkauden kaupungin omistamien kiinteistöjen korjausvelka on suurempi kuin kiinteistöjen arvo. Kiinteistöjen kunnossa pitämiseksi tarvitaan korjaustoimenpiteitä. Nykyisessä taloudellisessa tilanteessa, joka näkyy yli 17% työttömyysasteena Varkaudessa, tarvitaan toimenpiteitä julkisen sektorin toimesta, jolla voidaan edistää työttömyyden pienenemistä kaupungissamme. Edellytämme, että korjausrakentaminen tehdään paikkakuntalaisten voimin suomalaisella työllä ja yritystoiminnalla siten, että se vähentää pitkäaikaistyöttömyyttä. Kaupungin lisääntyneellä korjausrakentamisella voidaan saavuttaa pienemmät työttömyysluvut ja kiinteistöjen parempi kunto.
Me allekirjoittaneet esitämme, että Varkauden kaupunginhallitus käynnistää toimenpiteet, joilla Varkauden kaupungin omistamien kiinteistöjen korjaukseen panostetaan vuoden 2015 budjetissa korostetusti. Pasi Paananen ja kolme muuta allekirjoittanut. Kiitoksia. Todetaan, että aloitteet lähetetään kaupunginhallituksen valmisteltavaksi. Jälkeen päätetään kokous, ilmoitetaan, että pöytäkirja tarkastetaan 6. päivänä lokakuuta 2014 ja pidetään nähtävänä kaupungin kirjaamassa 7. päivänä lokakuuta 2014 9.30-11.30. Kokous ylistetään päättyneeksi ja pöytäkirjaan merkitään kuntalain mukaisesti valitusosoitus.